Niin, Pekka toveri, katsotaan tähän alkuun karttaa. Koko maailma on odottanut henkeä pidätellen Venäjän suurhyökkäystä. Tänään ulkoministeri Lavrov sanoi uuden vaiheen alkaneen sotilasoperaatiossa. Mistä sen suurimman paineen odotetaan tulevan tuolta idästä? Tällä hetkellähän Venäjä hyökkää kahdessa suunnassa. Hyökkää tällä Pohjois-Donbassissa, Iziumin suunnassa ja voi sanoa koko tulitaukolinjan suunnassa. Siellä pidetään pienenmuotoisempi hyökkäyksiä. Sitten on tämä Mariupolin taistelu, Saarton kaupungin valtaus. Ja nyt ilmeisesti on aloitettu just tosiaan se suurhyökkäys täältä pohjoisesta. Eli pyritään sieltä hyökkäämään, saartamaan nämä vanhalla tulitaukolinjalla Donbassissa puolustavat ukrainalaiset joukot ja tuhoamaan ne sinne. Siinä on tosiaan tässä on tuolla niin kuin pystynyt keskittämään sinne merkittävästi voimia. Ja nyt kysymys on se, että pyrkiikö hyökkää suoraan etelään, mikä olisi niin kuin lyhin reitti, mutta siellä on hyvin linnoitettu ukrainalaisten asemat ja useampia asuskeskuksia, ja ne on osoittautunut, että venäläisten asuskeskuksissa pärjää. Toinen teoria, että pistäisi päähyökkäyksen tuonne Dnipron suuntaan ja tekisi vähän laajemman saarostuksen vähän itselleen edullisemmassa maastossa. Kyllä, eli nähtäväksi jää, mistä kohdasta se aukeaa. Olet aikaisemmin sanonut, että jos oli jostain painekohdasta lähtee tulemaan niin kuin onnistumisia, niin siitä jatketaan voimakkaammin niinkö? Kyllä joo. Kyllä niin kuin venäläisillä on tämä vanha Neuvostoliiton perinne, että jos suurhyökkäys aloitetaan ja se kunnolla resurssoidaan, niin se tulivalmistelu, mihin käytetään tykistöä, rakenneheittimistöä, ilmavoimaa, se on niin massiivinen, että kyllä se yleensä niin kuin aukko saadaan aikaiseksi. Mutta sitten kysymys onkin, että mitä tapahtuu sen jälkeen, kun se murtoaukko on saatu. Koska mitä pidemmälle sä hyökkäät, niin sun tulituki heikkenee. Tykistö jää kantamaan päähän, ne joutuu siirtämään tuliasemaa, jolle ne kaikki ei ole tukemassa. Ja toisaalta sun sivustat aukeaa, ja jos on ponteva vastapuoli, ne pystyy käyttämään näitä aukinaisia sivustoja vastahyökkäyksiä ja viivyttämään ja kuluttamaan sitä joukkoa. Ydinkysymyshän tässä nyt kuuluu, että onko Venäjällä riittävästi voimaa? Onko sillä joukkoja, joilla toteuttaa tällainen suurhyökkäys? Ovatko ne saaneet täydennyksiä ja ovatko nämä rikkiammunut prikaatit ommeltu kasaan, että ne kykenevät uuteen iskuun? Joo, se onkin hyvä kysymys, että siellä arviot vaihtelee. Puhutaan 65 aina 85 pataljonan taisteluosastoista tuolla Etelä-Ukrainassa ja tuolla Kaakkois-Ukrainassa, joista sitten tietenkin on yritetty voimaryhmää luoda sinne Iziumin suuntaan. Se on tosiaan se, että ne joukot, mitkä tuolta pohjoisesta on siirretty, niin ne on hyvin kuluneita, kärsinyt hyvin suuria tappioita osittain, ja niiden kunnollinen varustaminen, täydentäminen, huoltaminen, leputtaminen, kouluttaminen, niin ottaisi vähintään kuukauden. Ja nyt totta kai, kun voitonpäivä lähestyy, niin tätä aikaa ei annettu, vaan on ollut pari päivää tuolla Belgorodin suunnassa Venäjän puolella, missä niitä on huolettu, ja nyt niitä työnnetään suoraan sinne uuteen lihamyllyyn, että se taistelukunto, moraali ei välttämättä ole niin kuin parhaasta päästä sillä joukolla, joka sinne hyökkää. Eli kuukausi olisi pitänyt huoltaa ja kunnostaa ja paikata, ja nyt tätä on tapahtunut vain pari viikkoa. Mitä se käytännössä tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että niin kuin sanottu, ne joukot ei ole todennäköisesti täydessä vahvuudessa, tai sitten jos on otettu vaikka kaksi puoliksi tapettua pataljonaa pantu nopeasti yhteen, niin eihän siinä semmoista joukkokoheesiota ole ehtinyt tulla, että osattaisiin toimia yhdessä, kun ne voi olla hyvinkin ihan eri rauhanajan joukko-osastoista koskaan nähnytkään välttämättä toisiaan. Ja tosiaan kalustoa ei välttämättä ehditty kunnolla huoltaa ja leputtaa. Ja sitten tosiaan se taisteluhenki, kun on kärsinyt niin paljon tappioita ja heitetään uuteen hyökkäykseen, niin kyllä siinä pitäisi vähän enemmän leputtaa ja kouluttaa ja luoda sitä uskoa sille porukalle, että kyllä tästä pärjätään. Mitä tämä termi suurhyökkäys oikein tarkoittaa? Pitääkö siinä olla usean aselajin orkesterit niin kuin täydellä mukana? No, suurhyökkäys on vähän makuasia, mitä kutsuu suurhyökkäykset tässä tietenkin. Tämä on ratkaiseva nyt Venäjän kannalta, että ne saa menestystä tuolla Donbassissa ja sinne on kaikki voimat keskitetty, mitä irti saadaan, niin kyllä se siinä mielessä on suurhyökkäys, mutta kyllä ehdottomasti sinne tarvitaan kaikkeen sellainen toimintaa. Siellä tarvitaan sitä tykistöä, granaatinheittimistöä, rakenneheittimistöä, ilmavoimaa, että saadaan murrettua se puolustajan ryhmitykseen se aukko. Tarvitaan pioneereita, koska ukrainalaiset on suluttanut sitä aluetta, niin pitää raivata ne sulutteista aukkoa sitten panssarijoukolla ja panssarijalkaväellä sitten hyökätä sinne syvyyteen. Ja totta kai huoltologistiikka pitää tulla perässä tukea ja täydentää koko ajan sitä joukkoa. Entäs tämä ilmavoimien tuki? Se on niin kuin loistanut poissaolollaan tässä Venäjän operaatiossa. No nyt ilmeisesti ne on lisännyt kyllä ilmatoimintaa nimenomaan tuossa suunnassa.
kyllä sitä tarvitaan. Se on niin kuin nopein keino taata se, että jos hyökkäys etenee syvyyteen, kun tykistö vaihtaa asemaa, niin ilmavoimalla pystytään nopeammin reagoimaan yllättäviin tilanteisiin. Jos tulee vaikka joku yllättävä vastahyökkäys sivustaan, niin ilmavoimat on se, millä nopeiten pystytään reagoimaan. Jos on se osaaminen ja taito, että on ilmatulenjohtajat ja saadaan se tuli osumaan ja pystytään lamauttamaan se ukrainalaisten ilmapuolustus niin, että siellä voidaan toimia. Ukraina on ehtinyt linnoittaa ja kaivautua tuolla Itä-Ukrainassa. Kuinka todennäköisesti Venäjä kykenee tuhoamaan tällaiset juoksuhaudat ja sulut? No, kyllä se käytännössä ei niin vahvoja linnoitteita olekaan, etteikö niitä pystyisi tuhoamaan. Venäjällä, niin kuin sanottu, mittava epäsuora tuli. Sitten heillä on myös näitä TOS-1 raketinheittimiä. Voidaan ampua näitä termobaarisia taistelukärkiä, jotka syö hapen sieltä linnoitteesta. Vaikka linnoite ei tuhoudu, niin se miehistö sieltä kuolee. Että kyllä se linnoitte pystytään tuhoamaan ja sen murtoaukko pystytään tekemään. Kysymys on aina se, että onko puolustaja linnoittanut riittävästi syvyyteen ja on riittävän joustavaa, että se periaatteessa antaa tulla vaan läpi, koska se kuitenkin tulisi läpi. Ja sitten kun ollaan liikkeessä, niin sitten isketään sitä kylkiin. Eikö käsitys ole se, että Ukraina on linnoittanut syvyyteen? Kyllä, näin käsitys on tosiaan, että he on linnoittanut syvyyteen ja hyödyntänyt niitä alueella olevia astuskeskuksia. Ja ovat siirtäneet lisää joukkoa alueelle, että heillä pitäisi olla reservejä, joilla sitten voidaan reagoida niihin mahdollisiin läpimurtoihin. Yhdysvallat ja Britannia varsinkin ovat toimittaneet Ukrainalle entistä raskaimpaa aseistusta ja jopa panssaroitua kalustoa ja ilmatorjuntajärjestelmiä. Kuinka valmis Ukraina on nyt ottamaan vastaan tuollaisen tulivyöryn ja sitä seuraavan hyökkäyksen? No, se onkin hyvä kysymys. Ne raskaammat asejärjestelmät, mitä ne lännessä nyt heillä on luvattu ja ollaan toimittamassa, niin ne ei varmasti ehdi tähän taisteluun mukaan. Ne olisi pitänyt lähteä liikkeelle jo silloin heti sodan alussa. Että ne ei tähän ehdi. Ja kysymys on sitten siitä, että missä kunnossa ne joukot, mitkä sieltä pohjoisesta on siirretty sinne alueelle on, niin vaikea sanoa. Tietyt lähteet sanoo, että siellä osa joukoista on kärsinyt isoikin tappioita ja johtajatappioita myös, mutta se nähdään tässä tulevina viikkoina, että miten hyvässä kunnossa ne joukot siellä on. Niin, mä otan kiinni vielä tuosta Ukrainan joukkojen tappiosta. Meillä on paljonkin erilaisia lukuja, erittäin suuria sellaisia Venäjän hyökkäysarmeijan suurista tappioista, mutta mikä on käsityksesi Ukrainan armeijan tilasta? Siitä on tosiaan vaikea arvioida, koska ukrainalaiset on pitänyt operatiivisesta salaamisesta hyvän huolen ja eivät ole kertoneet ne omia tappioita. Jos katsoo tätä ORYX-sivustoa, joka julkiseen sosiaaliseen mediaan ja julkisiin lähteisiin perustuen arvioi näitä tappioiden määrää, niin siellä sen perusteella ukrainalaisten tappiot on noin 1/4 siitä, mitä on venäläisten tappiot, kalustotappiot. Että vaihtosuhde on niin kuin aika hyvä ja se antaa kuitenkin, totta kai se ei ole tarkka, koska ei jokaista tuhottua ajoneuvoa kummallakaan puolella pystytty kuvaamaan, mutta kyllä se nyt jotain kuvaa antaa sitä vaihtosuhteesta. Eli kyllä venäläiset tässä enemmän tappioita on kärsimässä. Mutta ihan tosi vaikea sanoa, että mikä se ukrainalaisten taistelukunta on. Se on varmaan, että henki on kuitenkin parempi. Kyllä. Tästä Venäjän armeijan tappiosta ja suorituskyvyn romuttumisesta on ollut suuri ihmetyksen aihe ympäri ainakin läntistä maailmaa. Mä kysynkin nyt rohkeasti, onko mahdollista, että Venäjän suurhyökkäys jää niin sanotusti putkeen, että se jää tuohon matkan varrelle? Sitä ei yksinkertaisesti kyettäisi toteuttamaan. Ammuttaisiin vaan niin kuin vaikka kuinka paljon raketteilla, tykistötulella, ohjuksilla, mutta se jää tuohon matkalle. Kyllä se on ihan mahdollista. Että ensinnäkin henkilökohtaisesti minulla oli pieni yllätys se, että hyökättiin nyt näin nopeasti, koska tällä viikolla on luvattu aika huono, aina perjantaihin asti huono sää siellä, sataa, kylmää ja tuulista, se rajoittaa ilmavoimien käyttöä, se pehmentää ennestään jo pehmeitä peltoja, siellä on niin kuin vaikea poistua tiestöltä, jolloin liike kanalisoituu, saat helpompi maali vastustajan vastatoimenpiteille. Ja tosiaan niitä joukkoja, ja siellä on ukrainalaiset tekee Harkomaan suunnasta rajoitettuja vastahyökkäyksiä, uhkaa jopa näiden venäläisten hyökkäysjoukkojen huoltoreittejä. Niin siihen nähden melkoisella riskillä tässä nyt lähdetään runnomaan. Ja tosiaan syvyyteen porastettu taistelu, jos ukrainalaiset toimii taitavasti, niin kyllä se on mahdollista, että he pystyvät ehkä sen hyökkäyksen pysäyttämään. Ei totta kai sinne etulinjaan, mutta antaa tulla vähän syvyyttä ja sitten tuhoa ne sinne. Olet itse taustaltasi panssarimies. Siellä on tieurat, mutta sitten siellä on sitä mustamullan maata, niin kuin tiedetään Ukrainassa. Onko se tankeille todellinen painajainen?
No ei se painainen pitäisi olla, että päinvastoin, että siellähän on niin kuin hyvää tankkimaastoa. Siellähän on käytetty toisen maailmassa isompia panssaritaisteluita siellä suunnalla muutenkin. Että löytyy aukeata maastoa. Kysymys on tosiaan se, että mikä se maaston kantavuus on. Että pystytäänkö siellä operoimaan tieverkon suunnalla ulkopuolella. Toisaalta pois sen taistelussa on nähty, että vaikka maasto mahdollistaisi ja kantavuus mahdollistaisi toimisen tieverkon ulkopuolella, niin venäläisten panssarijoukot ei juurikaan toiminut tieverkon ulkopuolella ilmeisesti, koska ei osaa suunnistaa ja toimia niin kuin itsenäisesti, vaan sitten pidetään niin kuin tiestöstä kiinni, ettei eksytä. Onko se ollut suuri yllätys se, että Venäjän panssarijoukot ovat menneet tietä pitkin kuin 4 ruukassa? Joo, kyllähän se on osoittaa melkoista ammattitaidottomuutta siitä joukolta, että ei osata levittäytyä. Sen takia panssarivaunut on osunut telat alla, että ne voi levittäytyä, liikkua maastossa ja käyttää sitä tulivoimaa ja liikkuvuutta hyväkseen. Olisitko yllättynyt, jos nyt tässä suurhyökkäyksessä tultaisiin edelleen tieuria pitkin? Ei välttämättä. Nyt varsinkin jos maasto on kovin märkää, niin ei siinä paljon vaihtoehtoja sitten ole kun tulla sen teidän suunnassa. Onko tämä sitten tämän niin kuin sääolosuhteen takia liian aikainen ajankohta tälle suurhyökkäykselle? No, niin kuin sanottu, että vaikea sanoa katsoa, vaan kun on niin kuin meteorologisten arvioiden varassa, mutta kun katsoo niitä sääennusteita, niin kyllä se aika riskillä sen hyökätään. Kyllä. Entäs tämä uusi Ukrainan sodan komentaja, tämän sodan nyt venäläiset kasvot, kenraali Aleksander Dvornikov. Hän on kiinnostava herra. Mikä mies hän on? Miksi Putin päätti antaa hänelle juuri nämä jättiläismäiset paineet? No hän on saanut kovan maineen. Hänellä on pitkä tausta. Hän on taistellut Tšetšenian sodissa ja ollut komentajatehtävissä ja nyt sitten oli Syyriassa komentajatehtävissä ja sai siellä Venäjän sankarin arvonimen tai arvonmerkin palkittu sotakokemusta omaava johtaja, niin kai sitten katsottiin, että tässä on sitten mies, joka pystyy tämän tehtävän toteuttamaan. Hänellä on ansioluettelo, joka sisältää todella julmuutta siviilejä kohtaan, esimerkiksi siellä Syyriassa. Ja oletko kuullut hänen lempinimekseen Syyrian teurastaja? Kyllä joo, ja se vähän lähteet vaihtelee, että jotkut lähteet sanoo, että hän on siitä harvinainen venäläinen kenraali, että hän kuuntelee alaisiaan, että ottaa palautetta vastaan ja kuuntelee tosiaan alaisiaan ennen kuin tekee päätöksiä, mutta toisaalta on kuulunut myös viestejä just siitä Syyrian operaatiosta, että siellä yhteistoiminta syyrialaisten ja iranilaisten kanssa ei sujunut kauhean hyvin ja hyökkäykset pakkas olemaan sitä, että tulijyrä päälle ja sitten suoraan rintamahyökkäykseen sen tulijyrän turviin aiheuttaa nyt hyökkääville joukoille, jotka oli etupäässä syyrialaisia, niin paljon tappioita, koska kuitenkin kaikkea puolustusta ei pysty tuhoamaan ja rintamahyökkäyksessä aina pakkautuneen tappioita. Että mielenkiintoista nähdä, että mihin hän pystyy. Kyllä, hän ei ole mikään nuori mies, 60-vuotias kenraali, mutta onko hän jäärä vai pystyykö hän koordinoimaan eri aselajia? Vähän sitä jo avasit, mutta mitä arvelet tässä operaatiossa? Joo, sehän heidän tässä alkuvaiheessa niin suurin puute todennäköisesti oli tämä johtamisjärjestelmä, että ei ollut selkeää johtajaa, joka johtaisi näiden joukkojen toimintaa, puolustusarvojen toimintaa, erikoisjoukkojen toimintaa, vaan siellä toimii alkuvaiheessa 3 sotilaspiiri aika itsenäisesti. Sitten erikoisjoukot, jotka parhaat erikoisjoukot on suoraan Venäjän yleiseskunnan alaisuudessa, niin ei välttämättä ollut annettu sitten niille paikallisille johtoon ja mitä ilmaverivoimat. Ja tämän kaiken yhteen koordinoiminen, että ne joukot, jotka tuolla hyökkää, niitä tukevat puolustusjoukot, erikoisjoukot, kaikki suorituskyvyt, että ne on niin kuin yhdessä koordinaatiossa. Sitä tässä on varmaan haettu ja no, kyllähän nyt ainakin kokemustaan hyökkäysten koordinoinnista ei välttämättä mene kauhean menestyksekkäästi, mutta kuitenkin jotain kokemusta on, että saa nähdä, mihin pystyy. Hän on sieltä eteläisestä armeijakunnasta kotoisin käsittääkseni. Ovatko nämä tuttuja seutuja hänelle nämä Itä-Ukrainan maastot? Joo, eli hän oli siellä tosiaan eteläisessä sotilaspiirissä komentajatehtävissä ja kyllä varmasti tuntee maastoja olosuhteet. Tämmöisen Venäjän hyökkäyssodan komentajan tehtävästä lienee mahdoton kieltäytyä, mutta vaikuttaako tämä näin etukäteen ajateltuna kunniatehtävältä, jonka kuka tahansa kenraali ottaisi mielellään vastaan vai sellaiselta, jossa voi myös epäonnistua? Kyllä se riski on melkoinen tosiaan, että jos hän pystyy
läpimurtohyökkäyksen toteuttamaan ja viemään sen loppuun asti ja valtaamaan loput Donbassista ja näin edespäin, niin varmasti tulee kultaa ja kunniaa merkittävästi, mutta niin kuin sanoit, riskit on sitten melkoisesti, jos hyökkäys hyytyy ja epäonnistuu, niin ei siinä kauheasti sitten kiitelläkään. Onko tämmöinen kenraalinimitys tai uuden kasvon koko sodalle tai operaatiolle, onko se merkki siitä, että kaikki on mennyt pieleen, tähän asti pitää muuttaa totaalisesti jotain? No joo, kyllähän ei se ole mitenkään poikkeuksellista, että sulla operaatiot ei mene niin kuin suju niin kuin suunniteltu, niin otetaan nopeasti uusi komentaja ja annetaan hänelle keskitetty valta ja johtaa operaatio, jossa on varsinkin hyväksi tunnettu mies. Me tehtiin ihan samalla tavalla talvisodassa ja jatkosodassa. Kenraali Ösch oli semmoinen, että kun läpimurrot tuli ja taistelut kannaksella eri johtoportat ei toiminut tarpeeksi hyvin yhteen, niin Ösch lähetettiin sinne. Hän otti kaikki joukot johtoonsa ja pystyi lujittamaan sen puolustuksen. Et se ei sinällään ole mitäänkään poikkeuksellista, mutta tosiaan on merkki siitä, että ei ole mennyt suunnitelmien mukaan. Kyllä. Mainitsit jo tämän suuren ja mahtavan voiton päivän 9. toukokuuta. Se on vaan muutamien päivien päässä. Diktaattori Putin tarvitsee kipeästi jotain juhlimisen aihetta näille paraatijoukoille. Mikä olisi se voitto, jonka Venäjän hyökkäyssodan uusi komentaja, tämä Aleksander Dvornikov, ojentaisi Putinille hopealautasella? No kyllä se tietenkin minimi olisi se Mariupolin valtaus. Ja jos sen lisäksi pystytään saamaan läpimurto ja valtaamaan loput Donbassista, näistä Donetskin ja Luhanskin oblasteista, niin osaa se sitten. Samalla voitaisiin julistaa, että Ukrainan asevoimat on lyöty ja tosiaan nämä kansantasavallat on turvattu ja natsien päässä on tuhottu, niin eikä siinä ole jo vähän lohdutuspalkintoa. Olet seurannut tiedusteluupseerin silmin näitä voitonpäivän paraateja, tiedusteluupseerin silmin näitä voitonpäivän paraateja varmasti monen vuoden ajan. Mikä tuon mahtipontisen näytöksen viesti on kotimaalle ja ulkovalloille? Joo, kyllä se on perinteisesti ollut osoitetaan sitä omaa sotilaista mahtia ja se on yleensä tämmöisissä parateissa tuodaan myös niitä uusia asejärjestelmiä esille, niin kuin T-14 Armata panssarivaunu, joka tuotiin komeasti muutama vuosi sitten, että tässä on meidän uusi panssarinyrkki ja niin edespäin. Eli halutaan osoittaa sitä omaa voimaa, luoda uskoa omalle kansalle, että ollaan voittamattomia, meillä on vahvat asevoimat. Venäjällä osataan rakentaa kulisseja ja lavasteita ja näytelläkin niissä. Tulevatko hymyt tänä vuonna olemaan väkinäisiä? No, eiköhän ne hymyillä kun käsketään. Tämä on tosiaan, että tämä voitonpäivän paraatia, ne joukot, mitkä sinne osallistuu, nehän harjoittelee sitä toista kuukautta pitkälti. Sitä siis harjoitellaan todella perusteellisesti, että jalka nousee yhteen tahtiin ja kaikki menee viimeisen päälle. Että tämä on harjoiteltu näytelmä kaiken puolin. Ja nyt ne joukot, jotka sinne voitonpäivään osallistumat, ne on jo siellä Moskovan lähellä harjoittelemassa tätä paraatimarssia. Että kyllä sitä saadaan niin komeen näköinen näyttävä paraati varmasti aikaiseksi, mutta tietenkin voi olla sitten siellä vastaanottokorokkeella Putinin ympärillä voi tietenkin ne hymyt olla hieman jähmeempiä. Kyllä. Ja korostan sitä, että ne joukot, jotka siellä marssivat, ne eivät todellakaan ole Ukrainan sodan veteraaneja. Ei ole. Ne ovat olleet toisissa harjoitusmaastoissa. Mainitsit tästä sitten vastaanottajista, että puolustusministeri Sergei Shoigu on totuttu näkemään sen paraatin kärjessä. Asevoimien komentaja Gerasimov ilmoittaa hänelle sitten ilmeisesti tämän paraatijoukot. Onko odotettavassa jotain muutoksia tähän? Nämä mainitsemani herrat ovat olleet jonkinlaisessa koirankopissa tässä lähikuukausina. Joo, siellä on paljon huhuja on, että Shoigu olisi tosiaan joutunut epäsuosioon tai saanut sydänkohtauksen ja niin edespäin. Ei ole kauheasti näkynyt. Tietenkin voidaan aina vedota siihen, että heillä on nyt sota johdettavana, että Gerasimov varsinkaan ei ehdi nyt josta missään messuilla puheita pitämässä. Mutta kyllä se olisi melkoinen merkki, jos nämä kyseiset herrat ei ole paikalla voitonpäivän paraatissa. Se olisi niin merkki, että joku on mennyt pieleen, että ihan oikeasti onko terveellisiä ongelmia tai sitten on siirrytty dispoon niin, että ei sitten tulla enää kansan eteen. Niin näistä erilaisista palatsivallankumoushuhuista tai pienemmistäkin viruksista on kovasti uutisoitu, niistä on oltu kiinnostuneita. Ja totta kai Vladimir Putinkin tietää, että koko maailma katsoo tuota paraatia ja sitä staabia, joka ottaa sitä vastaan.
Kyllä. Mikä tämän kaikkein mahtavimman tämän sotakäskyn antaneen diktaattori, presidentti Vladimir Putinin rooli on sitten tuossa voitonpäivän paraatissa? No hänhän on siellä kukkuna tunkiolla, että paraati on niin kuin osoitus siitä, miten mahtavat asevoimat hän on rakentanut Venäjän kansaa suojaamaan ulkoisilta uhilta. Ja nauttii sitten siellä kansan suosiosta ja asevoiman voimannäytöstä. Mielenkiintoista saa nyt nähdä, että yritetäänkö raahata sinne niin kuin monissa maissa on tapana, tämmöisessä diktatuurissa on tapana, että sen paraatiin tuodaan sitten, jos ollaan sotaa käyty, niin sen viholliselta kaapattua sotamateriaalia. Niin saa nähdä, että tuodaanko sieltä Ukrainasta sotasaaliksi saanutta kalustoa sinne jollakin tavalla näytillä. Kyllä, tähän on et varmaan voi tietää vastausta, mutta kun kysymys ei ole Putinin ideologian mukaan sodasta, vaan jostain operaatiosta, niin häivytetäänkö koko Ukraina taustalle vai onko tämä Ukrainan operaatio siellä niin kuin pääosassa? Kyllä mä uskoisin, että eihän sitä voi häivyttää. Että se on niin läpi median sitä koko ajan yötä päivää melkein siellä mouhutaan ja sen tärkeyttä korostetaan ja niitä saavutettuja tuloksia korostetaan, että se olisi todella omituista, jos se sitä ei millään tavalla mainittaisi. Kyllä se tulee varmasti puheissa, voi tosiaan tulla tämmöisen sotasaalin muodossa ja muillekin tavoilla, niin varmasti tuodaan esille se asia. Ja sitten ne mahdolliset voitot, jotka Zornikov voi sinne tuoda, mutta onhan Putinilla taito tehdä voitosta voitto, vaikkei mitä voittoa tapahtunutkaan. Kyllä joo, eihän se. Voi olla, että Mariupolissa vielä tiukasti ukrainalaiset viimeiset tiukat taistelijat taistelee kiivaasti, mutta voidaan kuitenkin ilmoittaa, että se on vallattu ja tuodaan jotain sotasaalislippuja näytille, että nyt ne natsit on tuhottu ja niin edespäin. Eihän se on diktatuuri. Siellä keksitään tarinoita sen mukaan, kun tarvitaan. Mainitsit tuo Mariupolin, niin otan siitä kiinni muutamalla kysymyksellä. Se on, venäläiset ovat niin sanotusti kaupungin vallanneet, mutta siellä on edelleen sisukas pienehkö joukko siellä terästehtaan alueella pitää puoliaan. Se ei ole mikä tahansa pieni tehdas, se on useiden 4 kilometrien laajuinen sokkelo. Onko tämä se taika, että he ovat pysyneet siellä niin pitkään hengissä? Joo, ensinnäkin se nyt ei välttämättä ihan pieni, että kyllä siellä on varmaan useampi tuhat niitä ukrainaisia taistelijoita. Siellä kuitenkin oli kahden melkein taisi olla ainakin 2 prikaatin joukkoja ja sitten näitä Azovin rykmentin joukkoja tai pataljonan joukkoja. Ja kyllä se on tosiaan se on asuskeskustaistelu haastavaa. Se on melkoinen sokkelo ja siellä hyökkääjä joutuu tunkeutumaan alueelle, missä tosiaan voidaan ampua joka suunnasta ja myös ylhäältä. Se on niin semmoinen kolmeulotteinen taistelukenttä ja se on todella haastava hyökkäävälle joukolle. Puolustelu on aina helpompaa, koska se on ehtinyt valmistelemaan ja tuntee sen maaston paremmin. Ja niin, aivan varmastikin puolustajat tuntevat jokaisen kolon tuosta kompleksista, voisin kuvitella. Kyllä joo, ja kyllähän Venäjä nyt koko ajan nyt, kun se näyttää siltä, että ne puolustavat joukot on tosiaan, kun oli aikaisemmin enemmän hajallaan, niin ne on saatu tungettua sinne tehtaan alueelle. Ja nyt Venäjä näyttää, että he kyllä keskittää epäsuoraa tuulta, että ilmeisesti tappioita on tullut niin paljon, että nyt siellä muutama päivä sitten käytettiin muun muassa TU-22 strategisia pommittajia pommittamaan sitä ukrainalaisten hallussa olevaa aluetta. Eli nyt sinne vaan kaadetaan rautaa ja toivotaan, että saataisiin tuhottua ne ukrainalaiset ilman, että tarvitaan mennä liikaa lähitaisteluun. Onko mahdollista toimittaa niille joukoille ruoka- tai asetäydennystä esimerkiksi yön pimeydessä tai pudottaa sinne jollain tavalla? Tiedätkö tästä? Kyllä se on aika haastavaa. Että näyttää siltä, että ihan vielä pari viikkoa sitten he öisen aikaan ukrainalaiset ajoi helikoptereilla sinne matalalla ja toimittavat sinne materiaalia ja evakuoivat haavoittuneita, mutta sitten tämä lentokäytävä on ilmeisesti saatu tukittua, koska se menetti ainakin yhden helikopterin venäläisten ilmatorjuntatulessa ja en mä jaksa uskoa, että he enää kykenisi näitä täydennyksiä tekemään. Hyvä. Nyt kun on puhuttu kenraali Zornikovista, niin puhutaan vielä hänen kollegoistaan. Tuore luku tässä sodassa on 8, eli siis 8. venäläinen kenraali kaatui Ukrainan rintamalla. Hän oli kenraalimajuri Vladimir Frolov. Me olemme aiemmin tässä studiossa puhuneet kaatuneista kenraaleista, jotka johtivat syystä tai toisesta liian edestä esimerkiksi. Tiedätkö, mikä koitui Frolovin kohtaloksi? Siitä mulla ei ole mitään kuvaa, mutta kyllähän ne on ollut tykistöiskuja, tarkkaampujen tulta. Vaikea sanoa, mikä hänen kohtalonsa oli.
Kyllä. Minusta on mielenkiintoista, kuinka Frolovia muistettiin hautajaisissaan viime lauantaina. Pietarin pormestari sanoi Frolovin kuolleen puolustaessaan asukkaita Donbasin alueella. Tämä liturgia menee siellä täysillä. Joo, tämä on se narratiivi, että ukrainalaiset natsit on Donbassissa hyökännyt ja yrittää tappaa venäläisiä siviileitä ja lapsia ja niin edespäin. Ja tämä on puolustuksellinen sota. Tämä on se tarina, mitä kerrotaan maailmalle ja omalle kansalle. Kyllä, että hän kuoli tavallaan puolustussodan sankarina. Otetaan sitten tärkeä aihe. Laivaston ylpeyden aihe Moskvaa upposi. Lippuristeilijä ja ohjusristeilijä Moskvaa upposi torstaina. Se oli raskaasti aseistettu 186-metrinen ohjuspatteri, se laiva. Sen piti suojata koko Mustanmeren laivastoa ilmahyökkäyksiltä. Kuinka suuri menetys tämä oli sotilaallisesti ja symbolisesti Venäjällä? No sekä että. Ensinnäkin, koska kyseisellä laivalla, sillä oli muistaakseni 64 pitkän kantaman S-300 ilmatorjuntaohjuksen laivastoversioita, eli melkoinen patteri ja sen ilmasuoja niin kuin, riittää suojaamaan koko laivasto-osastoa siellä Odessan edustalla. Sen lisäksi todennäköisesti oli komentopaikka, komentolaiva, mistä johdettiin niitä merioperaatioita sillä alueella, ja puhumattakaan sitä muusta tulivoimasta, mitä sillä aluksella on. Ja tosiaan Mustanmeren laivaston lippulaiva ja suurin alus sillä merellä ja Venäjällä muutenkaan tämmöisiä vielä puhdistuskelpoisia risteilijöitä kuin muutama hassu, niin kyllä sen menettäminen sitten, kun se vielä on nimeltään Moskova ja sitten se ammutaan pohjaan, niin kyllä se on sekä sotilainen menetys että symbolinen menetys. Että siellähän Mustanmeren laivaston ne alukset, jotka siellä on toiminut Odessan edustalla, ne on vetäytynyt kauemmas. Eli nyt pelätään sitä ukrainalaisten osoittamaa meritorjuntakykyä. Ei uskalta enää mennä niin lähelle. Ja käytännössä se maihinnousuhka, mitä on yritetty pitää yllä, että on ajettu siellä, käyty pommittamassa Odessaa ja maihinnousualuksia yritetty sitoa ukrainalaisia, niin kyllä tämä maihinnousuuhka on niin kuin poistunut tämän myötä. Tästä symbolisuudesta vielä, niin minkälaisia reaktioita Moskovassa julkisessa sanassa, TV:ssä olet nähnyt tästä aiheesta? No, lähinnä raivostuneita, että sitä on niin kuin huudettu, että tämä on hyökkäys niin kuin Venäjän maaperälle. Periaatteessa sotalaivahan on kyseisen valtion maaperää tietyssä mielessä, niin että tämä on niin kuin ollut pyhä hyökkäys ja nyt sitä pitää kostaa. Ja se on niin kuin jännää, miten ristiriitaista on välillä ollut ja huomaa, että TV-kanavillakin ne unohdetaan välillä se virallinen totuus, kun virallinen totuushan on se, että kävi vahinko, että eihän ukrainalaisilla ole kykyä upottaa heidän ylpeyttä, että kävi vahinkoa, ampumatarvikkeet syttyi palamaan ja tuli räjähdys ja mutta sitten niissä TV-ohjelmissa niin välillä unohdetaan se ja nimenomaan huudetaan kostoa ukrainalaisille, että nyt ne pitää teurastaa viimeisen miehen, kun ne kehtää tämmöistä tehdä. Kyllä, eikä ole tunnustettu eikä tiedotettu oikeastaan mitään miehistön tilasta esimerkiksi. Ei ole, että siellä niin kuin monet julkiset lähteet arvioivat, että pääosa miehistöstä meni laivan mukana pohjaan mukaan lukien aluksen kapteeni. Sitten on esitetty videokuvaa, missä laivan miehistö on niin kuin, paraatissa ja heille kerrotaan, että ei tässä nyt mitään hätää, että teidät siirretään muihin laivoihin. Siinä paraatissa oli aika vähän miehiä kyllä rivissä, että noin vähän toista sataa, kun laivalla oli 500 miehen miehistö. Mutta mitään virallisia tilastoja ei ole annettu siitä, että kuinka monta miestä siellä on kaatunut. Kyllä. Tämä on kuitenkin sotahistoriallisestikin huomattava tapaus, että mennään niin kuin 40 vuoden taakse vuoteen 1982 Falklandin sodassa. Amiraalo Belgrano, brittiläinen sukellusvene upotti sen ja sitten Sheffield, brittiläisten oikein ylpeys, niin argentinalaiset tuhosivat sen. Niin 40 vuotta, kun on niin kuin tällaista tapahtunut, tämän koko luokan asiaa. Kyllä, ja joka tapauksessa se on niin kuin nöyryytys. Vaikka nyt sanotaan, että okei, se ei ollut ukrainalaiset, niin kuin mä oon ihan satavarma, että ne oli ukrainalaiset, jotka sen upotti, mutta sitten se virallinen totuus, että se ei ollut ukrainalaiset, niin että ollaan niin ammattitaidottomia ja surkeita, että ton koko luokan alus tuhoutuisi onnettomuudessa, niin se on vähän niin kuin Kurskin uppoaminen. Että kun se oli täysin itse aiheutettu tekniikka petti, Kurski upposi,
niin sitten sitä ruvettiin syyttämään länsimaata, että Amerikkaan sukellusvene törmäsi siihen ja tuhosi sen tai ihan mitä tahansa, koska oli niin nöyryttävää sekin. Tässä niin kuin 2 huonoa vaihtoehtoa meriselitykseksi. Kumpi on nöyryttävämpää? Niin. Ilmeisesti nöyryttävämpää, että se tuhotaan se itse. Ja se on vähemmän nöyryttävää kuitenkin, kuin että ukrainalaiset sen tekisivät. Toisaalta sitten pitäisi saada niin kuin kostettua ukrainalaisille tämä, että ei ole helppoa aina olla venäläinenkään. Kyllä, raivoa on aiheuttanut, mutta lähdetään siitä, että asiantuntijat ovat kertoneet, että ukrainalaiset ovat onnistuneet tuhoamaan se Neptune merimaaliohjuksella. Onko se jonkinlainen yksi käännekohta tässä sodassa? Kyllä se on, niin kuin sanottu, että merimaaliohjuksella on tietenkin suurin ongelma. Ensinnäkin tämä aika uusi järjestelmä, että ukrainalaiset ilmeisesti vasta vähän yli vuosi sitten sai sen paluuskäyttöön. Se on periaatteessa vanhan neuvostoliittolainen ohjus, jota on jatkokehitetty. Kantamahan on aina 300 kilometrin asti ilmeisesti, mutta tuollaisessa ohjuksessa on se ongelma, että kun ammut horisontin taakse, niin sä ammut periaatteessa niin kuin tyhjää. Sulla pitäisi olla joku maalinnustus, että suurin piirtein tuolla alueella on maali. Ja sitten kun se ohjus on riittävän lähellä, niin se on aktiivinen tutkahakupää, se avaa sen tutkahakupää ja sitten sieltä sen näkemäalueelta pitäisi löytyä maali, mihin se sitten tekee loppuhakeutumisen. Eli siinä tarvitaan tämä maaliosoitus sinne horisontin taakse ja ukrainalaiset on tämän sitten pystynyt jotenkin saamaan. Sitä on tietenkin helpottanut se, että ainakin julkisten lähteiden mukaan niin tämä Moskova veti aika vakioreittiä, oli monta viikkoa seilannut samaa reittiä, joka on tietenkin typerää. Sota-aikana sitten se toimi siellä yksin, eli sillä ei ollut niin kuin saattoaluksia, jotka olisi ollut vaikka siellä kauempana antamassa, että ne pystyvät antamaan tutkavaroituksen, että saada lisää torjunta-aikaa sille omien torjuntajärjestelmien käyttämiseen, jos sieltä havaitaan, että tutkija tulee. Ja se on todella ammattitaidottomasti toimittu venäläisten puolelta ja todella innovatiivisesti ja onnistuneesti ukrainalaisten puolelta. Eli siis törkeä moka olla liian lähellä, olla tämmöisen Neptun-ohjuksen vaikutuspiirissä ja tehdä samaa reittiä. Kyllä, ja ilman mitään suojausta. Ja siellä nyt on julkisessa lähteessä puhuttu, että ukrainalaiset olisi käyttänyt näitä Bayraktareita, lennokeita sekä mahdollisuuksien että harhauttamaan venäläiset, ne kiinnittää huomiota siihen, ja yrittää torjua niitä Bayraktareita ja samaan aikaan isketään ohjuksella toisesta suunnasta. Vaikea sanoa, mutta niin jostain se maalinnustus on saatu aika tarkka, niin että on pystytty ampumaan ne ohjukset sinne alueelle. Kyllä, tässähän pitäisi olla hyvä tutkajärjestelmä ja näillä Bayraktareilla on ilmeisesti tai mahdollisesti pystytty hämäämään näitä tutkia, niinkö? No siis lähinnä, että mitä mä oon kuullut, että näiden aluksen ilmatorjuntajärjestelmät olisi keskittynyt niin Bayraktarien seuraamiseen ja torjuntaan. Ei, että niissä olisi ollut häirintäjärjestelmää. On toki sekin mahdollista, että ne on riittävän isoja lennokeita, niihin voi pistää häirintäjärjestelmiä, joilla voisi häiritä niitä tutkajärjestelmiä, mutta ei ole mitään kuvaa, mitä on tapahtunut. Mainitsit äsken jo tästä mikä on tämä syy, mutta uppoaako, tämä on hyvä verbi tähän, uppoaako tuollainen selitys, että se oli itse aiheutettu, ammukset pääsivät räjähtämään. Voiko tällainen selitys upota sinne kotimaan kansaan ja tiedotukseen vai avaako tämä silmiä? No kyllähän ne tosi Putin-uskovaiset, mitä sieltä löytyy kuitenkin miljoonia, jotka uskoo ihan mitä tahansa Putin sanoo, niin kyllähän he uskoo tämän meriselityksen. Mutta kyllä mä uskon sitä valtaosa ihmistä niin kuin aavistaa, että mitä tässä on tapahtunut. Ei nyt noin ristille koko luokan alukset ihan joka päivä itsekseen räjähtele. Että kyllä tässä on niin kuin takana jotain muutakin. Mutta sitten tärkeä kysymys. Mä luin jostain, että Moskvan asejärjestelmät ja nämä tutkajärjestelmät eivät olisikaan niin moderneja kuin uskottiin. Että kun tämä oli viimeksi telakalla 2015, niin säästösyistä niitä ei uusittu täysin. Voiko tämmöinen pitää paikkansa? Kyllä, hyvinkin. Sehän osallistui muun muassa Georgian valtaukseen ja silloin ilmeisesti georgialaiset pystyivät jollain torjuntaohjuksella saamaan siihen osumaan. Se oli korjattavana toista vuotta tämän Georgian operaation jälkeen ja sitten tosiaan oli tämä uusi modernisointi ja se, mitä mä oon lukenut, että siinä muun muassa palontorjuntajärjestelmiä ei oltaisi uudistettu. Minkä takia ei? Kyllä mä nyt niinku tuommoinen laiva, joka on täynnä räjähteitä, niin kyllä mä nyt sen niin palontorjuntajärjestelmän pitäisin kunnossa ja harjoittelisin koko ajan, niin kuin länsimaisessa laivastossa tehdään sitä vaurion torjuntaa ja muuta vastaavaa, mutta siellä sitten ehkä raha on mennyt vähän toisiin taskuihin ja on pitänyt vähän karsia sitä suunnitelmia. Tämähän ei ole mitään uutta. Me nähdään koko ajan joka päivä,
Venäjän asevoimiin kaadetut 100 miljardit eurot, niin niistä ilmeisesti 10 miljardia, ellei 100 miljardia on mennyt sitten väärin taskuihin, jonka takia sitten mennään niin kuin vihollisella huonolla kalustolla taisteluun. Kyllä, siis siitähän puhuttiin jo aikaisemmin näistä vanhentuneesta kalustosta, niin tämä voisi olla uusi esimerkki tästä ilmiöstä. No, kyllä. Otan pari sanaa lisää tuosta korruptiosta. Kansainvälisen järjestäytynyttä rikollisuutta ja korruptiota tutkiva OCCRP-ryhmä panee koko Venäjän armeijan epäonnistumisen korruption piikkiin. Me olemme tässäkin studiossa sinun kanssa puhuttu tästä aikaisemmin. Onko nämä puheet nyt, esimerkiksi tämä Moskva ja tämä hyökkäysten pysähtyminen aiemmin, onko ne saaneet lisää tulta alleen, että korruptio on tärkeä tekijä Venäjän armeijan suorituskyvyn laskussa? Kyllä se varmasti on tärkeä tekijä, nimenomaan sen kaluston suorituskyvyssä, että ei ole saatu mitään kuviteltua, että on ostettu halpoja kiinalaisia kopiorenkaita maastokuorma-autoihin, jotka hajoaa heti, kun mennään tiestön ulkopuolelle, tai ei ole modernisoitu läheskään kaikkia taistelupanssarivaunuja siihen tahtiin kuin pitäisi, tai niin hyvällä kalustolla kuin pitäisi. Ja radiojärjestelmät ei toimi, kun on halpoja kiinalaisia kopioita, joissa on 2 kanavaa ja niin edespäin. Että on vain periaatteessa niin näytekappaleet moderneista viestintäjärjestelmistä, mutta sitten niitä ei ole pystytty joukkoja kalustamaan täysin. Mutta kyllä se suurin ongelma on kuitenkin se joukkueen osaamattomuus, joukkueen johtajien osaamattomuus. Että kyllä sä nyt huonommallakin kalustolla pärjäät, jos sä tiedät, mitä sä teet. Ja selkeästi venäläisten joukkojen osaaminen taktisella tasolla on aika heikkoa, häviävät ukrainalaisille koko ajan, eikä sitten tuossa operaatioiden johtamisessa kauheasti kehumista tähän asti ollut. Tämä joukkueen johtajien osaamattomuus, mistä se kertoo, mistä se voi johtua? No, Venäjällähän Venäjän asevoimien armeija on rakennettu neuvostoarmeijan päällä. 80 vuotta tehtiin neuvostoarmeijassa töitä ja sieltä tuli se tietty toimintatapakulttuuri. Ja yksi toimintatapakulttuuri oli tosiaan se, että kaikki on säännelty hyvin tarkasti. Että divisioonan komentaja, 15 000 miehen divisioonan komentaja oli semmoinen alin taktinen päällikkö, joka pystyi tekemään aidosti itsenäisiä päätöksiä. Ja hän tarkisti alaistensa rykmentin komitean suunnitelmat ennen kuin hyväksyi ne. Tehtiin vaan se, mitä käskettiin. Ja sen kulttuurin muuttaminen niin, että nyt pataljoonan komentaja, jopa joukkueenjohtaja, nuori luutnantti käyttää omia aivoja ja totesi, että tilanne on tämä, mitähän minun ei pitäisi tehdä, että mä tuen pataljoonan hyökkäystä ja toimisi itsenäisesti, niin se vaan ei tapahdu niin kuin hetkessä, varsinkin kun sitä ei harjoitella. Että kun heidän harjoituksensa on edelleenkin kaikki nämä suuret, jossain Saabat-harjoituksessakin katsoo niitä loppunäytöksiä, niin ne on pelkkää näytöksiä. Ne on niin kuin harjoiteltuja näytöksiä, jossa tehdään temppu 1, temppu 2, temppu 3, mutta ei se niin kuin opeta sitä, että niin kuin meillä pääosastoharjoituksesta pyritään siihen, että sulla on 2 joukkoa, jotka hyökkää toisiaan vastaan. Ja kumpikaan osapuoli ei tiedä, mitä toinen tekee, jolloin se joudut niin kuin aina tekemään sen omat taisteluliikkeet sen perusteella, mitä se ihan aidosti ajatteleva ovella vastapuoli tekee ja elämään sen kanssa. Sinusta tulee niin kuin paljon joustavampi. Sä osaat reagoida tilanteisiin nopeasti, sä osaat käyttää aivoisia ja niin koko komentoketjun läpi tämä pitää käydä läpi ja se ei synny niin kuin vuodessa ja varsinkaan jos ei harjoitella. Kuinka alas tämä menee, jos ei harjoitella ihan tavalliseen rivimieheen ja heillähän on myös näitä niin kuin eri pituisia sopimuksia näillä sopimussotilailla? Joo, en mä usko, että siellä, niin kuin meillä nyt lähdetään siitä, että ryhmänjohtaja, yksittäisen jääkärinkin pitäisi kyetä ottamaan ryhmänjohtoon, jos ryhmänjohtaja kaatuu ja harjoituksessa, niin kun meilläkin simulaattoriharjoituksia vedetään, niin siellähän johtaja putoaa koko ajan, jolloin sitten pitää uusien kaverinen astua rinnalle ihan varusmieskoulutuksessa ja reserviläiskoulutuksessa tätä vaaditaan. Ei Venäjällä varmaan, niin kuin, siellä jos sattuu olemaan noheva sopimussotilas, saattaa kyetä sen tekemään, mutta ei sitä niin johdonmukaisesti harjoitella ja siihen välttämättä edes kannusteta. Mutta ilmeisesti vastapuolella Ukrainan armeijasta on puhuttu aivan toista, että se olisi eri lailla rakennettu kuin se neuvostoarmeija, josta niin kuin Ukrainan armeijakin tavallaan on joskus ponkaissut. Joo, että kyllä tässä niin kuin näkee sen eron diktatuurin armeija ja demokratian armeija, että vaikka nyt Ukrainalla on ollut haasteita demokratian kanssa, se on kuitenkin ollut demokraattinen valtio jo useampia vuosikymmenen, on käynyt sotaa 8 vuotta
ja oppinut käytännössä sitä hommaa. Ja heitä on tuettu länsimaiset. Nämähän on niin kuin viime vuodet se merkittävin apu, mikä on saanut ollut länsimaisia kouluttajia. Paljon on tullut NATO-maista, Kanadasta, Britanniasta, monesta Amerikasta, monesta muusta maista. Siellä on nimenomaan se, mikä on ilmeisesti mennyt läpi, on se, että niitä joukkoja on koulutettu, jolloin on tullut niitä malleja, miten tätä hommaa pitäisi tehdä. On sanottu, että Ukrainalla on tosiaan ketteryyttä ja taitoa käyttää uutta teknologiaa. Onko tämä tätä puolustajaa tai altavastaajaa niin kuin tavallaan glorifioivaa toiveajattelua vai onko se oikeasti paikkansa pitävää, että taitavampi armeija on nyt voittanut taisteluja huonommalta armeijalta? Joo, toki aina pitää ottaa niin pikkusella skeptisyydellä kaikki pitää muistaa, että ei varmaan ukrainaisellakaan kaikki on mennyt ihan putkeen, että varmasti heillekin on tullut tappioita, vaan heillekin on tullut virheitä, mutta kyllähän nyt niin tosiasiat puhuu puolestaan. Venäläisten tappiot on huomattavasti isommat, he on joutunut vetäytymään, jättämään kaatuneensakin paitassaan Pohjois-Ukrainasta, niin kyllähän se kertoo sitä, että he on hävinnyt taitavammalle vastustajalle. Nyt sitten yritetään sillä perinteisellä menetelmällä keskitetty voiman kautta, keskitetty tulivoima ja pannaan tulijuuri liikkeelle ja toivotaan, että sillä saataisiin tuloksia aikaiseksi. Mä kysyn vielä tiedustelumieheltä kysymyksen. Tämä sota on ollut hyvin modernia siinä mielessä, että meillä on valtavasti silmiä ja korvia tuolla rintamalla, mitä ei ole nähty niin kuin ainakaan toisen maailmansodan aikana lainkaan. Siellä on tullut suunnaton määrä kuvamateriaalia, videomateriaalia. Miten sä ex-tiedusteluupseerina suhtaudut tällaiseen tietotulvaan? Aina ei voi tietää, mikä pitää paikkansa ja mikä ei. Joo, sehän se suurin haaste on, että tosiaan, että kun sensorit on kehittyneitä ja sitä tietoa tulee massamaisesti, niin niin kuin mä olen joskus sanonut, että 60-70-luvulla tiedustelun kunkku oli se, jolla oli parhaat satelliitit, että näet, mitä tapahtuu Siperiasta, mitä tapahtuu Keskilännessä. Tänä päivänä tiedustelun kunkku on se, joka pystyy ottamaan se, koska sensoreita, kaupallisia sensoreitakin on niin valtava määrä ja sieltä tulee tietoa, että joka pystyy ottamaan massamaisesti tietoa ja myllyttämään sen ja tekemään sitten niin kuin analyysin ja saada jotain järkevää tulosta, että mitä tämä oikeasti tarkoittaa. Ottaa huomioon, että siellä on myös paljon feikkitietoa, paljon vääristettyä tietoa. Ja kyllä nyt ukrainalaiset on ilmeisesti pystynyt kuitenkin, he varmasti saa tukea länsimaalta, että heillä on parempi tilannekuva siitä, mitä venäläiset tekee, mutta suuri haaste on just se, että jos sulla on joku tiedustelukone tuolla taivaalla tai satelliitti ja sieltä tulee se iso kuva, niin se kuvan saaminen sinne komppaniatasolle, sillä taktiselle joukolle, se on pitkä tie ja miten sillä paikallisesti pystytään luomaan sitä tilannekuvaa. Ja ilmeisesti ukrainalaiset on pystynyt tässäkin toimimaan paljon paremmin ja on muun muassa hyödyntänyt paikallista väestöä, että siellähän on, Ukrainassa on aika kehittynyt IT-teollisuus. Ja tätä informaatioteknologian osaamista on käytetty hyväksi, että on luotu appseja, applikaatioita niin, että siellä kansalainen voi älypuhelimellaan pistää tiedon ja vaikka kuvan siitä, että täällä on venäläisiä tässä ja tässä pisteessä. Ja tätä tietoa on sitten koottu ja saatu sitten paikallistakin tilannekuvaa käyttöön. Kyllä tässä kuvamateriaalissa on raju epätasapaino, koska venäläisten kuvaamia videoita taisteluista on nähtävissä hyvin vähän. Mä luin eräästä lähteestä, että venäläisillä sotilailla esimerkiksi ei ole oikeutta ottaa mukaan kännyköitä, ei ole siis kännykkäkameroita. Pitääkö tämä paikkansa? Joo, heillähän just siinä Ukrainan Krimin jälkeen, kun sota siellä Donbassissa alkoi, niin heillähän oli paljon aika nöyryttäviä juttuja, että kun venäläinen sotilas ei voinut itseään niin kuin estää, että jos sillä oli panssarivaunu tai vaikka bukki lavette, niin siitä otettiin aina selfie itsensä kanssa ja muun muassa tällä päästiin kiinni siihen MH17 alasampumiseen, että siellä oli otettu selfejä lavetin edessä ja tämmöisiä vastaavia tapauksia oli paljon, niin he tosiaan rupesi kiinnittää huomiota tähän informaatioturvallisuuteen ja siellähän on nähnyt kuvia venäläisten varuskunnien porteista, missä on taulu, mihin on naulalla vedetty varusmieheltä takavarikoituja älypuhelimeita siihen tauluun naulattu kiinni varoittavana esimerkkinä, että muistakaa, että niitä kameroita ei saa olla. Ja sama tieto, että niillä ei ole kameroita mukana, sen yksi syy, minkä takia niitä sitten paikalliselta varastetaan niitä puhelimia, että saadaan soitettua jollakin tavalla kotiin. Mutta se, että tämä epäsuhta tosiaan selittyy tästä materiaalin määrästä, selittyy osittain siitä, mutta sitten pitää muistaa, että kyllähän nyt Venäjällä, joka ainakin aikaisemmin oli informaatiosodankäynnin mestari, niin jos heillä olisi niin kuin mittavasti kuvamateriaalia
kerättävissä tuhoutuneista ukrainalaisista kalustosta muuta vastaan. Nyt kyllähän niitä nyt siellä kuvattaisiin, totta kai esiteltäisiin, että nyt tuhottiin tämä ja tuhottiin tämä. Se, että sitä materiaalia on 1/4 siitä, mitä ukrainaisilla on, niin osittain varmasti johtuu siitä, että ukrainaisten tappiot on paljon pienempiä, eikä ole saatu mitään herkullista kuvamateriaalia propagandakäyttöön. Tästä suurhyökkäyksestä vielä viimeinen kysymys. Onko vaarana se, että Venäjä turvautuu kaasuaseeseen tai taktiseen ydinaseeseen? No, vaara on aina olemassa. Se on suhteellisen pieni, mutta se on silti olemassa. Että kun kaikki menee päin seiniä ja seinät rupeaa kaatumaan päälle, niin kyllähän diktatuuri voi tehdä ihan mitä tahansa. Ja kyllähän tässä Venäjä johdonmukaisesti on pyrkinyt luomaan sellaista tilannetta, että tarvittaessa voidaan käyttää joukkotuhoasetta sillä, että syyttää Ukrainaa joukkotuhoaseiden käytön valmistelusta. Että on nämä naurettavat bioaselaboratoriojutut ja väitteet, että ukrainalaiset yrittää kehittää amerikkalaisten kanssa nimenomaan venäläisen geeniperimään iskevää asetta. On esitetty väitteitä näistä, että Ukraina haluaa ydinaseen, tai jos ne saa ydinasetta, ne pyrkii rakentamaan likaisen pommin sitten, käyttäen sitä ydinmateriaalia, mitä heidän ydinvoimalaiset sanoo ja tämmöistä. Eli luotu sitä kuvaa, että ukrainalaiset yrittää joukkotuhoasetta käyttää niin, että tiukan paikan tulee voitaisiin ehkä tehdä joku tämmöinen false flag, eli valeoperaatio, missä ukrainalaiset muka käyttää sitä ja sitten vaan vastataan siihen. Onko nämä taktiset ydinaseet, niitähän on hyvinkin heikkotehoisia, joita voisi periaatteessa doktriinin mukaan käyttää taistelussa. Onko ne tykillä ammuttavia vai lentokoneohjuksen tuomia? Joo, no aikaisemminhan oli tosiaan ihan 203-millisen tykkiinkin sopiva ydingranaatti. Ei taida enää olla paluskäytössä, mutta esimerkiksi Iskander-ohjukseen on taktinen ydinkärki, lentopommeja on, että kyllä niitä lavetteja, millä niitä toimitetaan maaliin, on useita eri vaihtoehtoja. Onko tiedossa, onko Ukrainan sotilaat varautuneet tällaiseen? Minulla tulee ekana mieleen oma varusmiesaikani, jolloin oli, annettiin ohjeita, että sadeviitta pään päälle ja sitten mennään kyyröttämään ja sitten havulla vähän karistellaan sitten sadeviitasta pois jäämiä. Joo. Mikä on nykyään? Joka ihan oikeasti toimii, sillä on merkitystä. Mutta kyllä mä uskoisin, että kyllähän ukrainalaiset tuntee venäläiset, tuntee sen vastustajan ja tuntee, miten se toimii ja miten häikämätön se voi olla. Että kyllä siellä varmaan jollakin tasolla tähänkin varaudutaan. Että he ainakin uskovat tämän, että sieltä voi tulla mitä vaan. Joo, ja tämä on ihan sama nyt. Niin kuin sanottu, että heillä on niin paljon huonoja kokemuksia nyt, kun Mariupolissakin venäläiset ilmoitti, että täällä luodaan käytäviä, että puolustajat voi poistua muuta vastaavaa. Ei ukrainalaiset niihin usko, koska 2015 ihan samalla tavalla saarastettuja ukrainalaisille luvattiin turvakäytävää ja sitten teurastettiin sen käytävää. Ei mennä enää samaan halpaan. Viimeinen kysymys. Sä olet vähän niin kuin talvisodan ja Ukrainan sodan yhtäläisyyksistä, joista olet itsekin muistuttanut tässä studiossa. Talvisota kesti 105 kunnian päivää ja tämä Ukrainan sota on vienyt nyt 55 päivää. Oletko havainnut lisää yhteyksiä sen alun jälkeen talvisodan ja tämän sodan välillä? Kyllä on tosiaan tietyssä mielessä, että talvisodassakin Venäjä hyökkäsi lailla rintamalla, yllätti meidät sillä, että hyökättiin siellä pohjoisessa niin suurella voimalla. Ei osattu odottaa Raatteentien suuntaan ja pohjoisen suunnassa niin voimakkaita hyökkäyksiä. Mutta sitten kun ne torjuttiin ja Kannaksella ei päästy läpi, niin venäläistähän kuukauden verran valmisteli sitä suurhyökkäystä Kannakselle. Eli siellä pohjoisessa niin tyydyttiin vaan pitämään ne saavutetut tasat ja vetäydyttiin monessa kohtaa takaskin rajan ylitte. Ja sitten keskittiin kaikki voima sinne Kannakselle läpimurtoon, koulutettiin ne joukot eli vähän sama tapa tässä on tapahtunut, että kaksottiin kaikkialta, tuli pahasti nenilleen, niin vedetään voimaa pois ja keskitytään se yhteen suuntaan, missä on parhaat mahdollisuudet saavuttaa jotain menestystä. Eli opitaan niistä omista virheistä sodan kuluessa. Kyllä se niin kuin nähtävissä. Se ero on, että heillä kun Neuvostoliitto aloitti aikanaan hyökkäyksen, niin sen sodan kuluessa sitten moninkertaisesti sen voimansa, kun totesi, että tällä joukolla ei päästä läpi. Venäjällä ei ole kykyä siihen. Heiltä ei löydy sellaisia reservejä irtoilevaa voimaa, mitä he voisivat tunkea alueella. Mutta onhan tämä Moskovan kiupottaminen sinällään, että kyllähän meillä Suomenlahdella
venäläinen taistelulaiva Marat kävi taistelun suomalaisen rannikkotykistölinnakkeen kanssa ja sai ilmeisesti 2 osumaa ja joutui vetäytymään savuten pois paikalta. Ei sentään uponnut, mutta sinällään samanlainen, että lähdettiin isolla aluksella vähän nokittamaan puolustajaa ja sitten tulikin itse kävi hassusti. Liian lähelle. Tosiaan 50 päivää olisi vielä jäljellä tästä talvisodan 105 päivästä. Tuleeko tästä Ukrainan sodasta pitempi kuin Suomen talvisodasta? Voisi sitä tullakin. Vaikea sanoa, että kyllähän tässä samalla tavalla kuin talvisodassa, niin kyllähän puolustaja kuluu. No, he saavat tästä materiaalitäydennystä, että mehän ei saatu muuta kuin Ruotsilta materiaalitäydennystä, että ei saatu mistään muualta sodan kuluessa sitä lisää materiaalia, että heillä on niin kuin paremmat edellytykset ja heillä on paremmat edellytykset niin kuin täydentää niitä joukkoja, mutta vaikea sanoa. Se saattaa hyvinkin mennä pidemmäksi, että mä en usko, että venäläiset pystyy 50 päivässä pakottaa lyömään Ukraina niin huonoon happeen, että se antautuisi ja suostuisi todella huonoihin rauhanehtoihin. Toisaalta Ukrainalla nyt ei ole voimaa työntää venäläisiä varmaan takaskaan rajan ylitte, että se voi kyllä jatkua vielä pidempään. Kyllä. Ja kai se ehkä tulee sitten sen kautta, että jos Venäjän talouteen saataisiin riittävästi painetta niin ja Venäjän sisäiseen tilanteeseen, että siellä tulisi sitten paine tehdä se sopimus sellaisella ehdolla, että Ukraina sen voisi sen hyväksyä. Kyllä, silloin ollaan pitkällä kesässä ja jo kohta alkusyksyssä. Neuvostoliittohan pysäytti hyökkäyksessä talvisodassa osittain siksi, kun se oivalsi, että Britannia ja Ranska ehkä tulisivat Suomen apuun. Se oli Suomen onni, koska Suomella oli voimat jo ihan vähissä. Kyllä joo. Siinä vaiheessa läpimurto Viipurilahden suunnassa oli jo tapahtunut ja mitään reservejä ei ollut. Merivoimien merimiehetkin oli jalkaväkenä taistelemassa sillä rintamalla ja apumatarvikkeet oli maksimissaan pariksi viikoksi. Että kyllä se oli pakko tehdä ne kovat rauhanehdot siinä vaiheessa. Kyllä. Ukraina ei varmaankaan saa sotajoukkoja muualta, mutta aseita senkin edestä. Äsken sanoit, että tähän suurhyökkäyksen alkuun ei ehdi ehkä nämä uusimmat täydennykset, mutta jos ne ehtivät myöhemmin, niin riittääkö tämä aseapu lopulta taltuttamaan hyökkäjää? No ei, kyllä sitä tarvittaisiin lisää, että siellä on amerikkalaiset luvannut, mitä se oli 18 pitkän kantamaa, 155 mm kanuunaa ja jotain 700 Switchblade vaanivaalennokkia ja niin edespäin. Kyllä sitä materiaalia tarvittaisiin enemmän. Se, että ja nyt puolalaiset on ilmeisesti antamassa 100 taistelupanssarivaunua T-72 ja näin niin se on niin kuin hyvä alku, mutta lisää tarvittaisiin. Ja sitten toisaalta tietenkin, niin kuin presidentti Zelenskykin on todennut, että kyllä he pystyvät ottamaan nopeastikin käyttöön kehittyneempikin järjestelmiä. Jos puhutaan nyt vaikka taistelupanssarivaunusta, että totta kai, jos olet T-64 koulutettu, niin T-72 käyttäminen, puolalaisen T-72 käyttäminen on pari tunnin juttu, niin sä osaat se. Mutta jos olet kokenut panssarivaunumies, niin vaikka tulisi Mykkönen ja amerikkalainen panssarivaunu, niin me puhutaan 1-2 viikkoa, niin sä hallitset sen ihan riittävän hyvin. Koska venäläistä koneesta on aina helpompi mennä amerikkalaiseen tai länsimaiseen, ne on helpompia käyttää ystävällisempiä. Ja tärkeintä siinä vaunun käytössä on taktinen käyttö, taktinen taistelukettinen käyttö. Siinä meilläkin varusmieskoulutuksessa 3 kuukautta hierotaan sitä kalustoa, mutta sen jälkeen sitten loppu 9 kuukautta niin hierotaan sitä taktista käyttöä ja taistelutekniikkaa. Se siinä aikaa ottaa. Ja jos on kokenut vaunumiehistä, niin tosiaan se ei ole kuin viikkojen kysymys, että saat käyttää sitä konetta. Kun sä tiedät sen taktiikan jo ja taistelutekniikan, niin se on kaikki helpompaa. Kyllä. Eli monta avointa kysymystä. Kiitos erittäin hyvistä vastauksista taas kerran, kenraalimajori EVP Pekka Toveri.